koskaan Täällä 22 perussuomalaisten valtuustoryhmän aloite jatkuva kuntotutkimusohjelma kaupungin kiinteistöille. Tässä on päätösesitys sivulla 31. Hauriainen. Joo, kiitoksia jälleen puheenjohtaja. Eli tosiaan kaupungin arkkitehti Kaisa-Mari Immonenhan on tähän antanut erittäin pitkä ja hyvä vastauksen meidän ryhmän mielestä ja kertoo siinä, että miten tämä tilanne Kemissä on. Ja tietenkin hieman huolestuttavaa on sitten se lainaus, minkä voisi tuosta lukastakin, että systemaattisten kuntoarvioiden ylläpito koko rakennusmassassa ehtii vanhentua ennen toteutumistaan, koska pieni korjausmäärärahan resurssi. Että kyllä tämä on niin aika huolestuttavaa kuitenkin, että ei ehkä kannattaisi tehdä sitten laajoja systeemeitä, koska ei pysty kuitenkaan korjaamaan näitä rakennuksia. Ja korjausvelkaa oli tämän vastauksen mukaan vuonna 2018 lopussa 14,7 miljoonaa euroa ja asukasta kohden siis 666 ja rapiat päälle. Nyt tässä on vähän pienentynyt, koska on vastauksenkin mukaan näitä kiinteistöjä myyty. Mutta taas Kuntaliittohan täällä kertoo, että jos tätä korjausvelkaa on joku 300–400 euroa per asukas, niin kyllä kunnalla on vaikeuksia sitten kuroa sitä korjausvelkaa kiinni ja sitten tosiaan muita vaihtoehtoja, niin kuin myyminen ja purkaminen, ulosvuokraaminen ja tämmöiset on sitten niin ratkaisuna. Että me tosiaan tehtiin tämä valtuustoaloite ihan sen takia, kun ollaan huolissaan tästä Kemin vanhentuvasta rakennusmassasta ja siitä, että niin vuodesta toiseen ollaan karsittu näitä rahoja, että ne ei ole koskaan ollut nämä korjausmäärärahat riittäviä tähän kiinteistömassaan, mitä meillä on ollut. Ja se on tätä omaisuutta, mikä kaupungilla on ja se on päästetty rapistumaan. Että huolestuttavaa kehitystä, mutta kiitoksia tosiaan vastauksesta. Eipä tässä muuta. Kiitoksia. Päätösesitys on, että ne pitää tiedoksi. No, Hirvemäki. Joo, kiitos puheenjohtaja. Muistanko minä väärin, että meillä oli aikoinaan puhetta, että meille tulisi semmoinen jonkunlainen henkilö, joka tekisi tätä koontia näistä kiinteistöjen kunnosta. Eikö me puhuttu tästä joskus jonkun talousarvioyhteydessä, oliko se vuosi sitten, niin että miten se on edennyt se asia? Siis tämmöinen, että nähtäisiin vähän näiden kiinteistöjen kuntoa, esimerkiksi näppärästi joltain sivulta tuolla Kemin kaupungin sivuilla. Ja myös näitä sisäilma-asioita. Mehän tiedetään, että jotkut kiinteistöt on siellä sun täällä menossa, ja kohta nurin. Oliko se, eikö me päätä tämmöinen sisäilmahenkilö? Onko se edennyt? Joo, kiitos puheenjohtaja arvon valtuutettukin tuosta Kaisa Riikosen vastauksen ja liittyen kiinteistöjen kuntoon, niin se on koko ajan aika hyvä tieto jo olemassa. Näitä koskien näitä konsernin kiinteistöjä, meillä on tarkoitus nyt tässä tämän valtuustokauden aikana miettiä semmoista kiinteistön manageria, joka hanskaamaan kaikki nämä konsernin kiinteistöt. Tässä on tarkoitus nyt tässä oli sillä tavalla, että vuoden 2021 raamista